Mikko Jalkanen, nyt tuli se ensimmäinen tasuri sitten 1-1 Tove vastaan. Joo. Mikä sitä näet, että mikä tässä oli tämä syy, että ei tänään päästy sitten nousemaan enää sieltä voittoa? No, eka puoli aika oli meiltä aika haastavaa, että varmaan oli totuttautumista sitten siihen kenttään. Ja oli märkä kenttä, niin ei voi olla ennen pelattukaan tällä kaudella tai koko, niin kuin, edes koko kaudella niin kuin ollenkaan nurmella. Että kyllä siinä vaati varmaan vähän totuttelemista. Ei oikein syötöt ehkä tullut siihen, mihin piti, ja keskitykset meni vähän sinne, minne piti. Mutta sitten me tuli semmoinen ikävä isku siihen eka puolella kulmasta. Vähän tiedettiin, että se on ehkä, mikä tässä on se vaarallisin tässä näin meille Tove vastaan. Ja toka puolella sitten parannettiin ja vedettiin. Se olisi niin kuin ollut se, toka puolella olisi ollut se, mikä olisi pitänyt sitten olla koko pelin. Siinä oli niin kuin asenne kohdillaan ja ei valitettavasti saatu nyt sitten enempää maaleja, mutta saatiin se tasoitus, mikä oli sitten tärkeä tässä. Kyllä se tärkeä oli henkisesti meillä tasuri kuitenkin. Niin saatiin taas aika lopussa se tasoitusruma, niin jos mennään tästä positiivisen kautta, niin nyt on taas mahdollisuus aloittaa sit uusi voittoputki tämän jälkeen. No näin se on. Kyllä se kuitenkin tasuri on parempi kuin häviä, piste kuin piste, mutta jatketaan tästä. Ei nyt tähän lannistuta ja jatketaan sitä samaa rallia, mitä ollaan vedetty. Kiitos. Kiitti.